niin paljon kohua tämän järjestön ympäri, koska sekin liikkui siinä hämärällä rajalla, missä oli myös tämä Gladio järjestö ja tämä mahdollisen Gladio, mustan Gladion järjestö. Sitten jotain henkilöitä, jotka kuuluivat Italian salaisten palveluihin, armeijan, ja ihmiset, jotka ovat olleet syytettyinä esimerkiksi vallankauppauksesta ja terrori-iskuista siviiliä kohtaan. Ja tämäkin järjestö on mukana, ja näemme, kuinka nämä henkilöt ja järjestöt ovat niin lähekkäin, että joskus ihmiset kuuluvat eri ryhmiin. Mutta kaikilla on sama päämäärä, eli pitää Italia Natossa hinnalla millä hyvänsä, myös käyttämällä ei-demokraattisia menetelmiä. Eli jos vallankappaus ei ole poissuljettu, siviiliä kohta tehtyjä iskuja, jossa kuoli. Olemme nähneet paljon ihmisiä. Ja tämä henkilö on tämän järjestön johtaja ollut pitkän aikaan. Mutta hänen myös henkilöllisyys on ollut hämärän peilussa monia kymmeniä vuosia. Tämä henkilö on nimeltään Licioge. Mikä on tämä vapaamuurarivuosi P2, eli propaganda P2, tai vain propaganda 2, perustettiin vuonna 1877, joten se on vanha järjestö. Se on ollut pitkällä olemassa nimellä propaganda massonica, eli vapaamuurarin propaganda. Se oli se alkuperäinen nimi. Ja Loosi kuului tähän Grande Oriente d'Italiaan, mikä oli tämä vapaamuuraarien kattojärjestö, eli Italian suurin. Loosit ovat vain sellaisia ryhmiä, jotka kuuluvat yleensä vapaamuuraareissa yhteen kattojärjestöön. Ja tämä Grande Oriente d'Italia oli Italian suurin vapaamuurarien kattojärjestö, mutta tämä Loosi oli yksi niistä ryhmistä, joka kuului siihen. Kaikki vapaamuurariloosit lakkautettiin fasismin aikana, mutta ne perustettiin uudestaan toisen maailmansodan jälkeen. Ja tämäkin on vähän, jos mietitään, että tämä propaganda massonica, joka muutti sitten nimensä P2, siis sitten, että se oli niin lähellä uusfasisteihin, vaikka se oli lakkautettu fasismin aikana, koska heillä oli sama päämäärä kuin uusfasisteilla oli. Eli sodan jälkeen Loosien uuden järjestäminen ja sitten propaganda massonica muutti nimensä P2. Vuonna 1975 Loosin johto nousi yrittäjä Licioge. Licioge on tämä vähän on noussut hämäristä olosuhteista tähän Loosin johtoon. Nyt jos mietitään näissä yleensä näissä vapaamuurariloosien johdolla on usein jopa kuuluisia ihmisiä ollut. Mutta Licioge syntyi ei rikkaasta perheestä. Hänellä ei ollut mitään yhteyksiä vapaamuurareihin. Hän syntyi Toskanan Pistoiassa vuonna 1919. Hän liittyi fasistipuolueeseen kovin nuorena ja osallistui Italian fasistijoukoissa Espanjan sisällissotaan. Sitten kun
Italiassa oli aselepo ja Italian valtio sitten siirtyi liittoutuneiden kanssa sota Saksaa vastaan. Sitten Pohjois-Italiassa Mussolini ja fasistit perustivat tämmöinen niin sanotun sosiaalisen tasavalta, joka oli Saksan tukevaltio. Jelli liittyi siihen, hän nousi Jugoslavian rajalla ja Ljubljanan alueella vähän niin kuin paikallisjohtajaksi, yhteen osaston paikallisjohtajaksi. Ja hän sai tehtävänsä siirtyä kulta, mikä oli viety tämän Jugoslavian entisen kuninkaan rahastosta pois Italian ja sitten Sveitsin. Hän sitten sodan jälkeen palautti ne rahat Jugoslaviaan, mutta 20 tonnia kulta puuttui. Ei ole ikinä löytynyt. Jelli oli sodan jälkeen yhtäkkiä aika rikas. On aina mietitty, että se mahdollisesti hän oli ottanut tämä raha ja sitten rahanpesun kautta Sveitsissä hän oli saanut rahaa. Ja hän tietenkin hän siellä Sveitsissä tapasi pankkiireja ja liikemaailma tuli hänelle tutuksi. Sodan loppuvaiheessa, koska Jelli oli aikamoinen opportunisti myös, hän ymmärsi, että Mussolinin sota oli hävinnyt ja siirtyi partisaanin avustajaksi noin vain yhtäkkiä. Ja, hän auttoi, koska hänellä oli tietenkin yhteyksiä siihen fasistisen puolueeseen ja sitten tunsi myös partisaaneja ja hän järjesti jonkun partisaaniryhmän vapauttamisen vankilasta, joten hän sai myös tällä tavalla partisaanin arvostusta ja sitten sodan jälkeen hän ei ole joutunut oikeuteen, vaikka hänellä oli asema fasistisessa puolessa. Sodan jälkeen hän toimi yrittäjänä, hän perusti rahalla, mitä hän oli saanut. Tällä tavalla aika iso tämmöinen firma, joka valmisti patjoja, eli patjoja. Se oli sen alkuperäinen business ja hän toimi myös kristillisdemokraattien kansanedustajana Romolo 10.2 avustajana, eli hänellä oli myös yhteyksiä politiikkaan. Ja sitten sormi suhteita Argentiinan presidentti Peronin ja hänen hallintonsa miesten kanssa. Vihdoinkin Jelli liittyi Vapaa Muraadeihin vuonna 1963 ja sitten sen jälkeen. Tämä Jellin nousu Vapamuraari Loosille suurmestariksi tapahtui juuri, tai ei olisi voinut olla parempaa aikaa Jellin päämäärän nähden nousta siihen. Oli lyhyen vuosien aikana. Olemme puhuneet toistaan teillä Marte, joka ei ole ollut silloin täällä. Oli ollut vuosina 1969-1982 isoja ongelmia ja taisteluita äärivasemmistoryhmien välillä. Oli myös ollut pommi-iskuja, jossa oli kuollut siviilejä ja sitten yleinen kaava oli ne, että aina yritettiin syyttää vasemmistolaisia siihen ja
ja sitten oli tullut jotain harautuksia ja paljastui sitten myöhemmin, että oikeasti olivat olleet usfasisteja. Tämä oli se yleinen kaava. Nämä arvasemistolaisryhmät yleensä kohdistivat iskunsa poliitikkoihin, valtionedustajiin, kun taas nämä usfasistit hyökkäsivät usein myös siviileihin ja sitten yrittivät syyttää vasemmistolaisia. Se kuuluisen äärivasemmistolaisten tekemä isku, se oli se viimeinen, puhuttiin viimeisen kerran, ja silloin pääministeri Aldo Moro Kappossa delus keväällä 1978. Oli myös maininta yhdestä tarkeasta P2-loosin järjestön henkilöstä myös Aldo Moron itse kirjoittamissa muistelmissa näistä vankipäivistä, että hän syytti Andreotti, joka oli kristillisdemokraattipuolueen oikean siimen ja monikertainen pääministeri siitä, että hänellä oli yhteyksiä tämmöiseen pankin kanssa nimeltään Sindona. Moro ei puhunut tästä loosista silloin, mutta Sindona oli yksi näistä, mitä Moro syytti siitä, että Italiassa oli tapahtunut tällaisia asioita. Italiassa oli ollut 1960-70-luvulla useita eräiden armeijan yksilöiden, just fasistien, suunnittelijoiden ja vallan kappauksia. Me tiedämme siitä. Se kuuluisin on se, että vuonna 1970 niin sanottu Borghesen vallankappaus yritys, jolloin Junio Valerio Borghese, joka oli ollut Mussolinin sosiaalisen tasavallan erikoisjoukkojen komentaja, hän oli tullut takaisin maanpaosta ja oli suunnitellut tai ollut osana suunnitelmia tästä vallankappauksesta, jonka seurauksena olisi ollut, että Italiasta olisi tullut autoritaarinen valtio tai sotilasjunta olisi ottanut valta ja olisi lakkauttanut kommunistisen puolueen ja sosialistisen puolueen. Miten tämä loosi sitten paljastui? Se oli ollut hämärän peitossa koko aina. Vuonna 1981 tuomarit Gerardo Colombo ja Giuliano Tudone olivat tutkimassa tapausta, jossa tämä pankkiiri nimeltään Michele Sindona oli järjestänyt oman valesieppauksen. Miksi tämä mies yritti vähän niin kuin arhauttaa tutkintoja oman sieppausta liittyen. Sindona liittyi suoranaisesti tähän katolisen Ambrosiano Pankin konkurssiin ja yhden ihmisen yhä ratkaisemattoman mukaan. Katsotaan sitten, kuka se oli ja miksi tätä ihmistä oli murhattu. Sindona oli syntynyt Sisiliassa ja hän oli lähtenyt, oli ollut myös siirtolaisena Yhdysvalloissa ja hänellä oli lahjayhteyksiä sekä Italiassa että Yhdysvalloissa. Sindonan asiakirjoissa oli usein Licio Gellin nimi. Gelli ei ollut paljon tunnettu silloin vielä politiikassa. Hänellä oli tämä patja yritys ja
se ei ollut mitenkään ainakin vielä tunnettu näissä yhteyksissä. Eli Sintonen järjesti sieppa oma seppausta mafian alla. Hän yritti saada Jellin välityksellä pääministeri Giuliani Rotten avun omistamansa pankin romahduksen liittyvässä oikeuden käynnissä, mutta yritys se vaan pystyi. Eli Sindona mafian avulla oli järjestänyt oma seppausta, ja koska häntä kohta oli joudustettu sitten, hän halusi olla vähän niin kuin, ja hän yritti toimia näin, että soittamalla Jellille hän yritti vähän pehmentää valtion vaatimuksia tämän oikeudenkäynnin suhteen. Mutta yritys ei valmistu. Emme tiedä miksi. Miksi sitten Andreotti ei suostunut siihen. Moro oli sanonut, että Andreottilla oli Sindonan kanssa jotain yhteyksiä. Sindonalla oli mafian kanssa yhteyksiä, ja oli tämä Gladion järjestön ja uusfasisten kanssa yhteyksiä. Ja Moro oli kertonut siitä omille seppailleen ja kirjoittanut Instagramissa. Kun tämä Jellin nimi on mainittu niin monta kertaa näissä asiakirjoissa, tietenkin Colombo ja Turunen päättävät, että he lähettävät Italiassa on tämä Guardia di Finanza, joka on vähän sen poliisi, mutta on erikoistunut juuri tämmöisiin finanssialan tapauksiin, tai sitten jos on esimerkiksi salakuljetusta tai jotain, tämä finanssipoliisi eli Guardia di Finanza puuttuu asiaan. Eli finanssipoliisi Neversti Jankin johtama ryhmä aloitti etsinnät Jellin omistamissa tiloissa. Ja tässä patjayritysten tilotoimistolta löytyi Jellin omistamasta yritystä löytyi lista 963 henkilöstä, joka kuului tämmöisen siihen asti sen salaisen vapaamuraniloosi peitä. Vielä muutama kuvausi listan löytämisestä. Poliisi löysi Jellin tyttären talosta asiakirja, joka muistutti poliittista manifestia. Eli siinä oli ihan jotettu miten. Suunnitelma, miten loosi, minkä avulla loosi kontrolloisi maan tärkeitä tiedotusvälineitä. Se idea oli näin, että mafian ja muiden järjestöjen, katsotaan kuka sitten, yritettiin koko ajan päästä omistamaan esimerkiksi lehtiä ja höllentämään tämä Italiassa oli sellainen monopoli tästä televisiolähetyksistä, suoraan lähetyksistä, että vain Rai pystyi. Ja siihen sitten soluttaa esimerkiksi toimittajia, jotka kuuluivat koosin, tai ja ottaa pikkuhiljaa valtaan kaikki tiedotusvälineet. Lista niiden joukossa on erilaisia henkilöitä. Silloisen hallituksen kaksi ministeriä, 44 kansanedustajaa, 22 armeijan kenraalia, 15 karabinierin kenraalia, 8 amiraalia sekä kaikki Italian salaisten palveluiden johtajat. Ja olivat kaikki tässä listassa. Tämä oli absurdi tilanne oli silloin, kun tämä Eversti Bianchi oli siellä
Jennin tyttären tässä toimiston tiloissa ja sitten finanssipoliisin johtaja, eli on finanssipoliisin kenraali Jannin Sort ja ilmoitti Bianchille, että hei, minäkin olen tuolla, siellä on lista ja minäkin olen siellä. Hän vain varoitti etukäteen, että hänenkin nimensä löytyy tästä. Ei ollut pelkkää italialaisia siellä listassa, ei suinkaan. Oli myös ulkomaisia nimiä, kuului varsinkin argentinalaisia ja brasilialaisia poliitikkoja, upseereita, armeijan upseereita. Kaikki siellä silloin Argentiinassa ja Brasiliassa oli uusi fasistinen diktatuuri ja siellä nämäkin ihmiset kuuluivat tähän listaan. Yksi jäsenistä oli amiraali Emilio Eduardo Massera. Hän on tunnettu, on ollut häntä vastaan monia oikeudenkäyntejä. Oli Argentiinan äärioikeistolaisjuntan johtoa, ja mikä pikku mies tämä. On ollut yksi niistä, joka oli poliittisten vastustajien katoamisesta siellä Argentiinassa, ja desaparecidosien kohtausta löytyi sieltä. Listalla oli toimittaja, tuomareita, TV-juontajia, kaikenlaisia. Sitten oli yrittäjä ja yksi niistä oli nimeltään Silvio Berlusconi. Silloin hänestä ei tiedetty sen verran, että hän omisti semmoisia pieniä paikallistelevision kanavia, joka ei voinut lähettää lähetyksiä suoraan koko kansalle, koska Railla oli vielä monopoli. Ja listalla oli myös Michele Sindona, jolla oli yhteyksellä Richard Gellin, ja Roberto Galli, joka oli katolisen Ambrosiano Pankin entinen johtaja. Ja tämä, näemme kohta, että tämä Roberto Galvin ja Ambrosiano Pankin kohtalon aika ruuhka. Italiassa syntyi tietenkin kohu tästä ja myös sen takia, että listalta löytyi myös salaisten palveluiden miehet, kenraali Gianadello Maletti ja kapteeni Antonio Labruna. He, kuten olemme puhuneet jo, kun oli näitä puhuttiin Gladiosta, he olivat saaneet tuomio jo Piazza Fontanan iskusta, pommi-iskusta. Siellä oli pankissa jätetty pommi ja sitten oli ollut harautuksia fasistien hyväksi ja iskussa oli ollut 17 ihmistä. Eli Maletti ja Labruna yrittivät harauttaa tätä tutkintaa ja sitten he auttoivat näitä fasisteja, ysfasistia pakenemaan Italiasta, Espanjaan ja Argentiinaan. Tavallaan tässä vaiheessa ei tiedetty vielä Gladiosta tai Stepian operaatioista, mutta se, että he kuuluvat tähän listaan, jossa on myös Massera ja eteläamerikkalaisia, ja nämä yhteydet ovat aika jo painavia. Maletti ja Labruna olivat jo saaneet tätä tuomio tästä. Nämä ihmiset siis kuuluivat sekä Mustan Gladion tai jokin organisaatio, joka karvasi nämä usfasisteja tekemään näitä iskuja, sekä P2. He olivat salaisten palveluiden miehiä, jotka tekivät näitä harjoja. Eli tietenkin valtava kohu ja hallitus määräsi tätä selvitysryhmän perustamista.
selvitysryhmä oli, eli oli tutkia tätä toimintaa. Ja silloin puheenjohtajaksi valittiin kristillisdemokraattien kansanedustaja, entinen partisaani Tiina Hansen, ja hän oli ollut vastarintaliikkeen tosi voimakas nainen, jolla oli korkea moraali valtion tärkeydestä. Hän oli kristillisdemokraatti myös. Andreotti oli kristillisdemokraatti, mutta hänellä oli yhteyksiä tähän Sindonan. Ja Tiina Hansen oli vähän niin kuin samassa siivessä kuin Moro. Tämä selvitysryhmän työ alkoi kesällä 1981 ja loppui kesällä 1983. Eli noin kaksi vuotta kesti tämä työ. Tämä on Gerardo Colombo. Häntä tunnetaan Italiassa ja myös siitä valtavasta. Hän tutki tätä manipulite, eli puhtaat kädet, tätä 90-luvun alkuun ollut korruptioskandaali, jossa periaatteessa koko Italian poliittinen järjestelmä romahti, koska selitettiin, miten puolueet, varsinkin kristillisdemokraatit ja sosialistit, käyttivät hyväksi näiden valtion tekemiä töitä antamalla halvemmille yrittäjille esimerkiksi rakentaa jotain teitä tai, ja sitten he saivat rahaa vastaan nimeänä. Ja hän oli yksi niistä tuomarista, joka johti tätä. Mutta kun... Ja sitten oli toinen tuomari. Ja sitten tämä on Massera, joka oli amiraali siellä Argentiinassa. Oli yksi myös tärkeä hahmo siinä Falklandin miehityksessä, joka johti sitten sotaan Britannia ja Argentiinan välillä. Ja tämä on Tiina Hansen. Todella vahva nainen. Eli miten sitten nyt tutkinta etenee ja katsotin, että Jellina tai hänen johtaman murariloosilla oli rooli Ambrosian romahduksen tapauksessa. Tämä Ambrosiano on adjektiivi, joka käytetään, kun puhutaan Milanosta, koska sen suojelupyhimys on pyhä Ambrosius, joten puhutaan città Ambrosiana on viitataan Milanoon. Eli Ambrosian pankki oli milanolainen, tämä katolinen pankki. Ja yksi pankin suurimmista rahoittajista oli Vatikaanin pankki Lior. Tämä Vatikaanin pankki Lior, heillä on ollut 70-80-luvulla kädet vaikka missään. Esimerkiksi paavi Johannes Paavali toinen asiasta ei olla varmoja tai ehkä mahdollista. On ollut Italian valtioiden tutkia näitä asioita. Vuonna 1975 tämä pankkiiri Roberto Calvi, joka kuului tähän, oli siellä listalla, nousi pankin johtoon. Calvi alkoi kehittää tämä vähän niin kuin kukkarokkia tapa sijoittaa rahaa veroparatiiseihin ja Etelä-Amerikan diktatuurimaihin. Ja tästä syntyi se Etelä-Amerikan yhteys, joka oli siellä luosin sisällä.
Eli Kalvi saa Banco Ambrosiano rajojen rahoitusta Vatikaanilta, mutta myös Jelliltä itse ja myös mafia pommolta Pippo Calotta. Eli Banco Ambrosiano säästi mafian rahaa, toisin sanoen. Eli oli rahanpesu ja rahat sijoitettiin pankkiin. Vielä pitää mainita, että vähän tämän jälkeen, ennen Calvin kuolema, Licio Gelli ja tämä mafia tai, ja Calvi olivat perustaneet Bahamalla tämä Banco Ambrosianon karibialainen siipi. Ja siihen mukana oli itse myös kardinaali Paul Marcinkus, joka oli Jorin, eli tämän Vatikaanin pankin johtaja. Vaikea tutkia, koska Bahamalla on tämä suoja näille ulkomaisille investoijille, jotka sinne laittavat rahaa. Ja Italian käräjäoikeus on pyytänyt tietenkin Vatikaanilta myös mahdollisuutta tutkia Marcinkus, mutta ei saanut lupaa. Eli Paul Marcinkus ei ikinä saanut oikeuden eteen, vaikka hänkin on epäilty tästä, mitä nyt tapahtuu. Eli pankki romahti, investoinnit menevät huonosti. 1981 pankki romahtaa. Romahduksen tutkintojen yhteydessä selvisi, että Calvi oli pessyt mafialta saatua rahaa. Eli Marcinkuskin sai syytteen tästä, mutta ei voitu. Vatikaani ei suostunut siirtää Vatikaanin muurien sisäpuolelta sinne Roomaan. Eikö Italialla kuitenkin ole siis tämmöinen ihan oikean valtion poliisi yli niin kuin oikeus Vatikaanin alueella? Ei. Koska Vatikaani ei ole valtio. Kyllä on. Ei ole. Vatikaani ei ole YK:n jäsen. Joo, siis, mutta Italialla ja Vatikaanilla on lateraalisopimukset. Kyllä, mutta se ei estä Italian poliisien tulemista paikalla. Siihen Pietarin aukiolle, mutta kun on kyse... Vatikaani ei voi mennä. Kun on kyse... Mä oon saanut eri tietoa. Joo, siis ei saa, koska nimenomaan Marcinkus liittyy myös toiseen tapaukseen, mikä on vielä auki, tämmöisen tytön katoamisen. Emanuele Plantin, joka on Vatikaani kansalainen oli, koska isä oli töissä siellä postin. Ja Marcinkus olisi haluttu kuulla, koska sitä epäiltiin joko suunnittelemisesta, kauppauksen suunnittelemisesta, tai että hän olisi uhri tässä kauppauksessa, koska juuri nimenomaan nämä mafian rahat ovat kadonneet. No ihan erikseen. Vatikaani ei ole valtio. Joo, mutta... Italia voi purkaa sen sopimuksen milloin tahansa. Ei voi purkaa. No, se ei ole YK:n takaama, se ei ole kansainvälisten lakien takaama. Joo, mutta siis se ei ole poliittisesti mahdollista. Mussolinihan nosti Vatikaanille takaisin tämän statuksen. Mussolini allekirjoitti Lateranin sopimukset. Niin. Tavallaan sen nojalla vielä mennään. Nimenomaan. Valitettavasti ei voi, ennen kuin esimerkiksi Vatikaani suostuu uudenlaisen sopimuksen, ei sitä voi purkaa. Ja on yritetty monta kertaa esimerkiksi... Mikään kansainvälinen laki ei suojele Vatikaania? Sitä en ole juristi, mutta Italiassa on... No kysy ystäviltäsi. Kysy ystäviltä. Italia on edistynyt... Se on ihan omassa. Ei ole. Mutta kuitenkin Italia ei pystynyt saada sitä... Se ei ole valtio. ...sitä oikeuden tämän Lateranin sopimuksen nojalla. Vatikaanilla on oma käräjäoikeus ja hän tuomitsee johonkin jollain tavalla. Italialla ei ollut tuon sopimuksen. Kai se voisi yksipuolisesti purkaa, mutta en usko, että Italian valtio haluaisi suoraan
jotenkin niin suora konflikti Vatikaanin kanssa. Se olisi vähän niin kuin, vaikka Vatikaani ei kuulukaan YK:hon, mutta näin on menty. En tiedä, tuleeko vuonna 1984 esimerkiksi piti neuvotella Vatikaanin kanssa myös siitä, että Italia halusi poistaa tätä, että Italiassa ei ole valtion uskontoa. Se oli pitkä neuvottelu Vatikaanin kanssa juuri, koska oli tämä Lateraanin sopimus, joka takasi Vatikaanille, että Italiassa olisi valtion uskontona katolilaisuus. Mutta sitten se saati sitä uuden lisäyksen kanssa, että Italiassa ei ole enää. Mutta näin on ollut, ja Marcinkus on yritetty viedä oikeuteen myös tästä katoamisesta, koska se oli tapahtunut Italian maaperällä. Tyttö oli Rooman keskustassa ja katosi keskellä päivää. Ja on erilaisia mafian tai... Katosihan se saksalainenkin tyttö, niitä katosi pari kolme ja nehän on rikkonut niitä muureja tänä vuonna, joka niin, puolella. Sitten on myös toinen roomalainen tyttö, joka oli katonut ennen tätä Emanuele Orlandia. Ja tapaus on vielä auki ja Marcinkus on kuollut. Hän ei voi vastata enää näistä, mutta... Mafia, Rooman suuri rikollisliiga on kertonut, tai jonkun niiden edustaja on kertonut, että he olisivat muka tuonut tyttö suoraan Marcinkusille. Asia ei voitu todistaa, koska Marcinkus on kuollut, eikä hänet ole päästy ikinä vastaamaan tästä. Ja myös Marcinkus oli myös sekaantunut tämän Contras, eli keski-amerikkalaisen nicaragualaisen aseellisen ryhmän tukemiseen, rahallisen tukemiseen. Ne yrittivät kumota valtiota siellä Nicaraguassa ja Jorro oli mukaan tässä. Ei tästäkään ole tullut mitään. On ollut mahdotonta saada sen oikeuden eteen. En osaa sanoa, en ole juristi, mutta Italia ei ole ikinä saanut sen, vaikka kuinka pyytänyt. Lateraanin sopimus ainakin takaa Vatikaanille mahdollisuus olla antamatta. Vielä hetken. Ei se mene läpi. Vasemmista nousee Italiassa koko ajan. Ei nouse. Kyllä nousee. Ei tule nousee. Mutta se on toivottavasti tulevaisuudessa tulee lisää ainakin näyttöä tästä, jos tulee tästä osuudesta. Mutta joka tapauksessa Calvio nyt ongelmissa, koska tämä raha on kadonnut ja mafia halunnee takaisin. Ja se on hänelle aikamoinen asia. Hän lähti pakoon Lontooseen, mutta hänet löydettiin hirtettynä Blackfriars Bridgella. Yritettiin lavasta itse murraksi, mutta pian ne selvisi, että kaupunki murrattiin. Mafiapomo Kalo ja Jelly miestä, eli P2, tämä toinen P2. Mies Flavio Carboni syytettiin murrasta, mutta ei tämä syyllisyyttä ei voi todistaa. Eli Calvin murrasta ei ole tuomittu enää tänä päivänä ketään. Michel Gelli kyllä sai vuonna 1998 12 vuoden vankeustuomio tämä Ambrosiano Pankin romahduksesta. Raha oli lähtenyt ja viety jossain muualla, niin romahdus oli ollut laiton. Tämä on Calvi. Vähän ennen kuin hän pakeni, hän oli pakosalla, kun häntä löydettiin, hänellä ei ollut näitä viiksejä, kun löydettiin puolella sieltä Blackfriars Bridgelta. Ja tämä on se Marcinkus. Hän kuoli mielestäni se Arizonassa
koska 70 vuoden iän jälkeen hän lensi sinne pienen semmoisen hippakuntaan siellä Arizonassa kaikilta salaa. Eli hän vähän niin kuin paheni ja sitten tuli vain ilmoitus vuonna 2006, kun kaikki luuli, että hän oli vielä Vatikaanissa, että hän oli kuollut Yhdysvalloissa. Ja tämä on Pippo Calò, eli mafian, niin sanotun mafian pankkiiri. Hän oli Cosa Nostran tämmöinen sijoittamisen johtaja. Hän sijoitti mafian rahaa. Ja huomaamme, kuinka nämä Iorin, tai mitä sanon, tiesikö Paavi näistä, Marcinkus varmaan jotain tiesi tästä läheisyydestä, koska se perusti pankin Bahamalla Calvin ja Jenin ja Sintogan kanssa, jotain hän piti tietää. Hänen piti tietää. Iso Jenin tässä ongelmat aina, koska nämä ihmiset ovat niin hukkarohkeita, että yrittävät saada vielä aina koko ajan enemmän ja enemmän rahaa. Ja he ovat aina ongelmissa. Richard Jenny yritti pelastaa toisen pankin. Tällä kertaa on itse Miguelesin tuolla pankin, joka on romahtumassa. Ja Miguelesin tuolla oli myös P2-kanteen jäsen. Jenny tietenkin yrittää vetoa vähän Andreottiin, mutta ei tämänkään kerta onnistu. Eli Michelisin Dona omistama pankki, Banca Privata Finanziaria, meni konkurssi vuonna 1974. Siihen pankki oli sijoittanut rahansa Amerikan italialainen Gambino mafiapehmoin. Eli sama toimintatapa. Siihen virtaa rahaa mafialta ja on rahanpesua ja investoidaan jokin Etelä-Amerikan diktatuurimaihin ja tällainen toiminta. Ja nyt myös se Sindona on ongelmissa. Nyt hän, tämä konkurssipeisän selvitysmies asianajaja Marion Rosoli huomasi tämän rikollisen toiminnan. Ja hän maksoi sen henkellä. Eli Amerikan italialaisen mafian palkkamurhaaja tappoi vuonna 1979 Mario Ambrosolia. Eli vuonna 1985 Sindona sai ensin 12 vuotta vankeutta, koska hän oli ottanut taas rahaa itselleen näitä rahoja, kun pankki romahti. Ja vuonna 1986 hän viimeinkin sai elinkautisen Ambrosolin mukaan määräämisestä. Sindona oli ottanut yhteyttä tähän amerikkalaisen mafian palkkamurhaajaan. Todennäköisesti hän oli yrittänyt pelastaa myös oma henkeensä, koska mafia oli menettänyt rahaa ja kuten nähtiin Calvin kanssa, miten käy, tietenkin hän yritti ja antoi tämä Ambrosoli mafialle tarvittavaksi. Mutta Sindona ei ehtinyt olla paljon vankilassa ja muutama päivä kuomion jälkeen Sindona kuoli vankilassa juotuaan myrkytettyä kahvia, eli syönyyliä. Todennäköisesti ainakin tällainen oikeuden mukaan hän oli jollain tavalla joka ottanut sen mukaan tai sitten oli saanut jonkun vartijan siellä vankilassa tuoda hänelle sitä ja hän kuoli. Eli hänen Sindonan
tämä mies kohtalo oli se, vaan kuoli sinne siihen myrkyyn. Eli mikä on tämä B2 ja yksi fasistinen terrorismi, se eli Valentia ja La Bruna olivat Haurauden tutkintoja, ja se oli se perinteinen kaava syyttää vasemmistoa. Licio Gelli oli siis osallistui myös tähän niin sanotun Borghese vallankaappausyritykseen. Eli Junior Valerio Borghese oli just kun alussa tästä erikoisjoukkojen entinen päällikkö. Se oli aika hyvin, siis siinä mielessä hyvin järjestetty vallankaappausyritys, ja siihen osallistui eri armeijan joukkoja, tällaiset palvelut, sarjaisten palveluiden miehiä ja uusfasistiryhmien jäseniä. Jostain syystä, kun nämä joukot oli matkalla, Borghese perui tätä yritystä. Oli joku siellä käräjäoikeudessa sanoi, että joku läsnäolijoista sanoi, että oli tullut soitto Borghesen. Hän perui. Tässä vallankaappausyrityksessä Licio Gellin tehtävä olisi ollut kidnappata tasavallan presidentin saranattia. Eli omilla miehillä olisi kidnappannut ja ottanut haltuunsa tasavallan presidentin. Tähän vallankaappausyrityksen osallistui kaksi ryhmää, eli Ordine Nuovo, uusfasisti ryhmä, eli Ordine Nuovo, joka oli se monien iskujen takana, eli uusi järjestys nimeltä tätä organisaatio. Ja sitten oli se yksi pienemmin nimeltä Avanguardia Nazionale, eli voisi olla kansallinen etulinja. Kuitenkin oli paljon ahrautuksia, ja vuonna 1984 Rooman käräjäoikeus päätti, että vallankaappausyritys ei ollut todellinen uhkaa. Se oli se virallinen loppu tähän. Kuulostaa vähän oikeuden päätös oli tämä, mutta se oli todellinen tämä. Ja minä kerron, että nämä ihmiset, jotka siihen osallistuivat, eivät olleet minkäänlainen vitsi miehiä. Eli Ordine Nuovo on melkein kaikkien noin veristen iskujen takana. Ja Avanguardia Nazionale kohta kertoo teille, koska on tullut tuossa päivänä yksi. Eli Licio Gelli sai kuitenkin tuomio sitä, että hän tämän vallankaappausyrityksen jälkeen hän oli pyytänyt ja saanut entisen salaisten palveluiden agentteilta valtion salaisuudella salattuja asiakirjoja tapauksen liittyen. Eli kun käräjäoikeus oli päättänyt rohkeutta, että ei ollut todellakaan. Ei kaikki paperit ollut siellä. Eli Gelli oli saanut ne, ja hän oli menettänyt niitä jollain tavalla. Mutta hän oli saanut. Ja tavallaan se, mitä käräjäoikeus tiesi asiassa ja sen suunnittelemisesta, oli puutteellinen. Eli uusfasistien iskut oli vielä, ja oli arautuksia. Italitusjuna, jossa oli myös Salto Moro, piti nousi siihen junaan, koska hänellä oli tämä perhe tapaaminen Pohjois-Italiassa, ja nyt sitten hänet saatiin pois junasta, jollain joku hänen toimiston työntekijä menivät saman, että hänen piti vielä allekirjoittaa tärkeitä papereita, ja Moro ei noussut enää tähän junaan, joka sitten räjähti. Että oliko tämä joku Morolle viesti. Tutkinnat, Moro oli yrittänyt ottaa kommunistit siihen hallitukseen ensimmäistä kertaa Italian
historiassa. Ja oli harautuksia. Eli monet iskujen tutkin sedantuneet salaisten palveluiden ja poliisien agentit olivat PKK:n jäseniä. Ja he olivat myös jostain toisesta ehkä järjestöstä, joka oli se State Behind the Blood jo mahdollisesti. Tai sitten he olivat jostain Gladion tapaisesta järjestöstä, mutta he olivat myös PKK-jäseniä. Sitten vuonna 1980 Bolognan kaupunginaseman pommi-iskussa oli 85 ihmistä. Ja oli perinteiset tutkintojen harautukset alkoivat tehdä. Yksi harautus varsin oli aika ammattilaisten tekemä näytti, että yhdestä junan jätetystä matkalaukusta löytyi aseita, lentolippuja, välineitä ja passeja. Tällä kertaa ei ollut yhdetty vasemmistolaisia syyttä, mutta kansainvälistä terrorismia, eli palestinalaisia, yritettiin tällä kertaa syyttää. Mutta tässä ei ongelma. Nämä harautukset teki Licio Gelli ja salaisten palvelun kenraali ja PKK:n jäsen Pietro Musumeci ja karabinierin eversti Giuseppe Belmonte. Eli tästä harautuksesta Gelli sai teostaa 10 vuoden vankilatuomio, Musumeci 8 ja Belmonte 7. Eli he ovat tehneet tätä harautusta. Tähän mennessä on syytetty tästä iskusta ryhmä, uusfasistiryhmä, nimeltä Unama, jolla oli vähän erilainen toimintatapa kuin nämä Ordine Nuove ja Guardia Nazionale. He yrittivät, en voi sanoa matkia, mutta niillä oli sama toimintatapa kuin arivasemmistolaiset ryhmät. He yrittivät iskeä poliiseihin ja tuomareihin ja siviileihin. Ja se oli jo vähän outo tätä. Ja, mutta he ovat saaneet tuomio tästä. Viime aikoina kuitenkin omaiset ovat vaatineet, koska monet näiden tapauksen liittyvien paperit on valtion salaisuudessa olleet tai ovat vielä. Ja sen mukaan, kun aika menee, nämä valtion salaisuudet vanhentuvat. Ja nyt on menossa sinne, että myös nämä Bolognan pikkuhiljaa tapauksen vanhenevat. Eli uhrien omaisten ryhmä on vedonnut Bolognan käräjäoikeuden avaamaan uudestaan tätä. Koska nämä Narin jäsenet on syytetty tästä iskusta, mutta kuka on sen suunnitellut ja rahoittanut sen? Eli on ollut tutkinta ja nyt viikoin eilen juuri tämä tutkinta on valmis ja syytteet ovat tulleet ilmi. Eli periaatteessa nyt Bolognan käräjäoikeus syyttää uusi fasisti nimeltään Paolo Bellini, joka on Avanguardia Nazionalen ollut Avanguardia Nazionalen jäsen, eli yksi niistä, joka piti osallistua tähän vallankaappausyritykseen siihen, että hän olisi asettanut se pommi. Ja että Licio Gelli olisi ollut se suunnittelija, tämä koko. Ja nyt on Gelli on kuollut, hän ei voi tästä vastata, mutta nyt paperit, nämä harautusten paperitkin on valmiit, on pystytty ainakin tämä käräjäoikeuden mukaan
tai syyttäjän mukaan on pystytty seuraamaan näitä pankitiedot siitä, miten tätä iskua rahoitettiin Jellin ala tämmöisiä yrityksissä. Eli tavallaan raha liikkui Jellin ja sitten Paul Ortolanin, joka oli toinen PKK:n jäsen, myös oli antanut rahaa ja suunnitellut tätä iskua. Jelli olisi myös tämän takana. Eli tässä on, se olisi se ainakin, kun tähän mennessä on ollut näiden iskujen tekijät on ollut vaikeudetta, joku on löydetty ja syytetty ja saanut huomioon. Sitten harhautusten tekijät, eli poliisien ja salaisten agentien, myös on löydetty, mutta suunnittelijat ei. Tässä olisi ehkä ensimmäinen tapaus, jossa korkein, tai yksi korkeimmista, eli Jelli ja Ortolani, jotka kuulivat, että teidän olisivat rahoittaneet tätä hanketta. Tämä oli, ja se on tullut vasta eilen syyteen. Tavallaan nyt pitää katsoa, miten tässä käy, miten oikeus katsoo siitä. Ainut, joka on vielä elossa, on Bellini, joka on 66-vuotias. Hän voi vastata, miksi hän on. Hänet tutkittiin jo silloin, kun oli, mutta vapautettiin tästä. Nyt on tullut jopa tällaisia tallenteita, kuvia siitä, että hän oli paikalla. Ovat ilmestyneet näistä asiakirjoista. Että nyt katsotaan, miten tässä käy. Mutta olisi ensimmäinen kerta, kun oli iso. Ehkä tämä on se verisin isku, joka on tehty Italiassa 80 vuotta. Katsotaan, mitä käy. Toivottavasti nämä uhrien omaiset saavat ainakin, vaikka Jelli on kuollut, jotain oikeutta. Eli mikä oli tässä sitten manifestissa? Löydettiin Jellin tyttären talosta. Eli asiakirjan otsikko oli Piano di rinascita democratica, eli demokraattisen investisyntymisen suunnitelma. Eli valta piti ottaa mediavälineiden omistuksella ja että näin, että oikeuslaitos toimisi hallituksen alaisena. Tämä on mennyt. Siis toimii tälleen on vain diktatuurissa, eikö niin, että oikeuslaitos on hallituksen alaisena. Italiassa, kuten länsimaissa yleensä, siis on tämmöinen jokaisen laitoksen on oma tehtävä, että hallitus ei voi puuttua oikeuslaitoksen toimiin. Päämääränä oli myös kaksipuolueinen järjestelmä, jossa kommunistinen puolue olisi lakkautettu. Eli olisi ollut vain tämmöinen oikeisto ja sitten tämmöinen maattillisempi keskusta-oikeistolainen kristillisdemokraattinen puolue. Tavallaan se sama, mitä Gladio oli se tehtävä. Oli se, että jos kommunistit voittavat vaalit, sitä pitää estää kaikilla tavoin. Ammattiyhdistysten rooli piti muuttua. Näin, että vain palkka-asioita piti vain. Se olisi neuvottelumandaatin ja piti rajoittaa myös lakkoja. Syyttäjien ja tuomareiden urapolut olisi pitänyt erottaa toisistaan, jotta syyttäjien ja tuomareiden välillä ei syntyisi läheisiä suhteita. Tämä on yksi niistä, mutta ne olisi kuitenkin toimineet niin valtion alaisuudessa ja hallituksen alaisuudessa. Ja sitten myös se, että Italian yleisradio vain televisiolähetysten monopoliitin loppua. Eli
tämäkin oli keskeinen, koska jos piti median avulla nousta valtaan ja vaikuttaa ihmisten mielipiteeseen, ja ei lailla voi olla enää se monopoli. Tämä oli keskeinen asia. Ja myös se, että RAIn johton, se on toiminut aina perinteisesti näin, että istuva hallitus on nimennyt aina RAIn johtoon. Et siinä on eri suuntauksien niin kuin ihmisiä. Perinteisesti on aina ollut näin, että esimerkiksi oli silloin, oli, että RAI 1 oli perinteisesti kristillisdemokraattien kanava, sitten 2 oli sosialistien ja sitten 3 oli kommunistien tavallaan näin. Mutta se piti loppua. Liso Gelli toimi myös näin näillä. Eli hän auttoi tätä Rizzoli, Kustantaja Pehme, saada kontrollia Italian suurimmasta sanomalehdestä Corriere della Serasta vuonna 1977. Tämä on suurin poliittinen sanoma, tai yleissanomalehti. Ja samassa operaatiossa tässäkin on Vatikaanin pankki Dior ja Roberto Calvin Banco Ambrosiano. Tässä ei ole tietenkään mitään laitonta. Mutta jos me tiedämme, mitä on tämän takana, asiat, palaveri muodostuu. Eli Calvi ennen kuin kuoli oli tässä mukana ja Vatikaanin pankki Dior eli Marcinkus. Gellin, se oli koko lahtainen tämä Gellin ja Dior rahoilla. Nämä Rizzolis ostivat myös monia sanomalehtiä, myös se kuuluisa, se valjanpunainen urheilulehti, se Gazzetta dello Sport, joka on yksi Italian niin perinteisimpiä lehtiä. Hän. Ja Corriere della Sera vain toimittajaksi nousi kahden jäsenen, Franco Di Bella. Eli tavallaan tässä on Gelli auttoi Rizzolin perheen ostamaan tätä. Ja sitten Di Bella nousi siihen vaihtoehtoiseksi. Tavallaan hän pystyi sitä kautta vaikuttamaan ja edistämään Propaganda 2 ohjelmaa. Tämä on, miten se toimii. Sitten Di Bella tietenkin erosi sitten, kun tämä skandaali tuli ilmi ja hän oli siellä listassa. Sitten listalla oli myös tämä kuuluisa henkilö, nykypolitiikan henkilö. Hän oli siellä, Silvio Berlusconi. Tiedätte, tämä ministeri. Hän on monta kertaa muuttanut kantansa tähän, että miten hän on. Miten on ollut hänen suhteet tähän P2-loosiin? Eli tässä on Silvio Berlusconi tämmöinen jäsenmaksu. Eli tässä on 100 000 liiraa, joka on liiraan, no tiedän nyt inflaatiosta, se olisi 50 euroa, siis kannettuna euroihin, mutta en tiedä miten nyt inflaation kautta. Eli puolet oli tämmöinen vuosimaksu 1978 ja sitten tämä on initiaatiorituaali. Koska tiedätte, että kun ihminen tulee näin murariloseihin, niin on tämmöinen rituaali, jossa uusi jäsen otetaan mukaan. On nyt tietenkin yritetty, jos se Berlusconi on ollut tässä, miten mitä hän on ottanut tästä
kaksi loosistaan. Hän oli aloittanut yrittäjä uransa rakennusalalla 1960-luvulla. Tämä on vähän, tässä, vähän mysteeri itsessään, koska me emme tiedä, Berlusconin perhe on rikas, mutta me emme tiedä, miten Berlusconi on saanut rahoitusta siihen, miten hän on alkanut aloittaa tämän imperiumin rakentamisen, kuka on antanut meille rahaa. Hän ei mainitse sitä, ei ole tähän mennessä tullut mitään ilmiötä, mistä oli saanut. Hän itse sanoi, että nuorena hän lauloi esimerkiksi laivalla ja ihmiset maksoivat hänelle. Se oli hänen aika vaikea uskoa, mutta emme tiedä miten. Kuitenkin hän aloitti rakennussalalla 1960-luvulla. Pikkuhiljaa hän on rakentanut suuria osia Milanossa, todella suuria osia. Hänellä tietenkin oli tällaisia vaikutusvaltaisia ystäviä. Vuonna 1978, samana vuonna kun hän liittyi tähän Pekaksen, hän ostaa pienen milanolaisen TV-kanavan ja alkoi myös rakentamaan tämä media-imperiumi. Eli tässä vaiheessa ei ollut vielä nämä kanavat ei voinut lähettää suoria lähetyksiä, oli vain todella rajoitetusti mainonta ja tavallaan se oli pieni toiminta alueellinen. Hän samana vuonna liittyi myös V2-loksiin ja hän oli, kuten oli siellä kuvassa, jäsen numero 1816. Hän vuonna 1984 hän sai silloiselta pääministeriltä, sosialisti Bettino Craxilta, lupan näyttää kanavian koko Italiassa, mikä oli ennen vain Raille sattuttua. Eli tästä nyt alkaa se, että Rain monopoli otetaan pois. Tavallaan, olisiko tämä tapa, tämä oli myös Peikaksen ohjelmassa. Se oli tärkeä asia, mutta tietenkin tässä on vaikea katsoa, että olisiko tämä uudistus syntynyt kuitenkin, koska ajat muuttuvat koko ajan, että yksityisten toimijoiden tietenkin lisättiin. Mutta on se aika merkittävä, että tämä oli yksi keskeisimmistä tavoitteista. Tämä on P2 tavoite. Että Rai monopolin niin kuin murretaan. Näistä arkistoista myös paljastui, että P2 auttoi Berlusconia ostamaan vuonna 1983 Italian silloisen suurimman viikkolehden. Eli tuli televisio-ohjelma käsittelemään Tibuso Visiokansuun TV:n hymyttämä. Tämä näyttää, kuulostaa ja näyttää hassulta, että onko tämä mitenkään. Mutta siis jos mietitään, että tämä oli todella, muistan, että nämä tulivat aina kotiin, koska oli ohjelmien vähän päivityksiä. Sitten oli myös puhuttiin niistä ohjelmista. Se oli todella suosittu lehti ja tavallaan jos mietitään, miten televisio omilla ohjelmilla pystyy muokkaamaan vähän tätä, miten yhteiskunta toimii. Että jos katsotte Italian televisioon nyt, se on aika... On ollut 20 vuotta Berlusconin hallitusta, jossa Berlusconilla oli epäsuorasti kontrolli laista ja myös sillä oli omat kamerat. Ja Italian niin television tason on laskenut todella paljon siinä, että ennen oli paljon esimerkiksi just tämmöisiä kulttuuriohjelmia, koska Railla oli tämä tehtävä, eli kulttuuria, ja tietenkin oli myös niin kuin kansan
mutta Berlusconin aikana tämä vihde, nämä talk showt, ja ovat rantautuneet Raille. Ja tavallaan... Mutta onhan ne Raillakin, kun Raille tekee nykyään ihan samaa roskaa, siis mitä Kanaletsin. Joo, nimenomaan. Ja Rai on mennyt mukaan. Koska ne on halvempia, mitkä ajankohtaisohjelmat, mutta Raihan tekee koko päivän. Ja sitten ajankohtaisohjelmia alkaa aamulla kello 6 suunnilleen, 24 tunnin uutiset sen jälkeen, ja se on Uno Mattina ja muuta. Uno Mattinas tänään puhuttiin just tosta. Tai Vassale Vittorio ja Rosalindi. Siis se on just se, että Rai on mennyt mukaan tähän, koska se oli häviämässä tätä kilpailua tietenkin. Koska televisio, joka perustuu vain tietynlaiseen ohjelmistoon. Ne voi kilpailla esimerkiksi Berlusconin kanssa, joka näyttää jalkapallo suorana. Eli Rai meni mukaan ja sen lisäksi Rai johdossa oli 20 vuotta Berlusconin miehiä, koska Berlusconi oli hallituksen pääministerinä pitkään. Et tavallaan hänellä oli tämä koko tiedotusvaline. Tarkemmat tiedotusvälineet, Berlusconi on myös lehtiä. Hänellä oli journaali ja sitten hänellä on myös oli Mondadori, tämä kustantamo, joka on yksi Italian suurin. Et tavallaan hänellä on myös suuri imperiumia. Niin Berlusconi sai tämä TV-hymyntä laulut, sai 52% lehden osakkeista lopettu kautta. Eli P2 päästi ainakin tähän mediamaailmaan, Berlusconi tähän mediamaailmaan auttoi sen. Ja Kalvi oli se Banco Ambrosiano. Mistä johtuu, että Italian pankkeja kaatuu suunnilleen kerran kuussa? Sitten niitä pelastetaan. Viime vuonna meni 5 marraskuun jälkeen. Ja tällä hetkelläkin on vari. Se on aika moinen. Rosvoja täys. EU, euro. Ei ole. Se on mafia. Se on pitkä. Siinä on monia eri tekijöitä ja se vaatisi semmoinen kuin sitten ne haluaa, että EU auttaa. Brysseli juoksee vuoropelaa Mattarella ja Conte ja Renzi. Kaikki ne ravaa siellä kerran viikossa. Mutta se esimerkiksi, se, jos puhutaan esimerkiksi nyt tätä pakolaiskriisiä. Joo, mutta ei ne voi verrata siihen, kato Italia lypsää siitä rahaa helvetisti jokaisesta pakolaisesta. Sitten ne poimii 5 eurolla päivässä niitä pomodoreja, hei Calabrias ja muualla. Saksa maksaa 35 euroa per emigrantti, Italia 20, Suomi 200-300. Mutta tietenkin on myös siis katsottava näin myös se, että kansa myös näkee tätä epävarmuutta. Ja paavi puhuu ne ympäri joka päivä. Se on pahin siellä. Se on vaikea. Siis tietenkin myös EU:n rooli tässä on ollut ainakin mun mielestä kyseenalaista. Siinä mielessä, että nämä ihmiset pyrkivät Eurooppaan ja Italialla on suuremmat näitä... Niin tulee paljon Espanjaa ja Kreikan kautta myös ja ne pidä tuommoista meteliä. Mutta he haluavat tulla myös esimerkiksi... Italiaa, koska ne saa sieltä oleskeluluvia, ne pääsee Pohjois-Eurooppaan. Se on niillä idea. Nimenomaan. Ja sitten se on ainoa syy. Eurooppa ei otta tästä vastuuta myös. Se on mun... Mikä pääministeri tuon yleisarmahduksen anta? Berlusconille vai? Niin. Ei kukaan. Mafialle. Ei kukaan. Jatketaan joka päivä, niin jatkuu nää. Yleinen armahdus. Jatketaan tätä esitellä. Pitäkää vähän aikaa suunne kiinni ja keskustelkaa sen jälkeen. Silloin oli Cossiga, koska silloin yleisen armahduksen Italian tasavallan presidentti. Ja Cossiga on yksi Gladion jäsenistä, joka se on Italian tasavallan presidentti. Pystyy ohittamaan pääministeri? Armahduksissa kyllä, kun on yleinen armahdus jostain syystä. Aina välillä on esimerkiksi
keskustelu, että esimerkiksi vankilat ovat liian isoja ja pieniä ja sitten on liian paljon, paljon vankilassa olevia. Ja joo, se kyllä pystyy, se on nimenomaan presidentin tehtävä. Joka, ja sitten semmoisia lyhyempiä niin tuomioita silloin ei tavallaan... toteutetaan. Mutta hän siis vuonna 1988 peruskoli sanoi, että hän ei muistanut milloin antaisi jäseneksi, että hän ei ikinä maksanut jäsenmaksua sen paperin todista toisiin. Vuonna 2000 hän sai tästä valheellisesta todistuksesta ja lausunnosta tuomion jo muutama kuukautta. Siis hän ei sanoi, että ei ole ei mustanut ja eikä maksanut se maksua, mitä on tietenkin ei ollut totta. Vuonna 2000 Berlusconi kertoi, että hän ei ollut ollenkaan Veikkahden jäsen ja että hänelle lähetettiin jäsenkortti, mutta hän lähetti sen takaisin. Sitten myöhemmin hän muutti taas. Asuntoosa sanoi, että hän on liittynyt kyllä Veikkahden, mutta koska hän halusi tehdä palvelus ystävälle, joka on kirjailija ja TV-juontaja, Roberto Gervasoli. Gervasoli, joka on ollut jäsen ja sitten Veikkahden jäsen ja on ollut vuoden 2006 asti töissä, myös Berlusconin televisiossa. Tämän haastattelun hän sanoi, että joo kyllä, että ehkä nämä muut ovat tehneet jotain rikollista toimintaa, mutta hän ei tiennyt. Hän sanoi, että loosi oli vähän hänen mielestä näytti niin kuin Rotary tai Lions tämmöinen, jossa rikkaat miehet kokoontuvat ja puhuvat sieltä ja tämän. Se on sitten hän sanoi. Monet Veikkahden jäsenet olivat töissä Berlusconin lehdissä kanavoilla. Gervaso ja esimerkiksi kuuluisa toimittaja talk show isäntä Maurizio Costanzo, hän on ollut pitkäaikainen siellä television vielä. Veikkahden entinen jäsen, moninkertainen kansanedustaja Fabrizio Cicchitto, jolla oli sen Forza Italia puolueelle keskeisimpiä hahmoja vuoden 2013 hän oli Craxin, eli tämä pääministeri, joka antoi Berlusconin luvan purkata Rain monopolia. Hän oli Craxin avustaja. Hän on ollut puolesta vuoden 2013 hän on auttanut Berlusconia perustamaan oman puolueen. Nämä poliittiset, koska tietenkin Berlusconi sitten hänellä oli se puolue, se Forza-Italia puolue, hänellä oli ideoita, mitä hän yritti toteuttaa politiikassa. Monet kohdat olivat tärkeitä myös Veikkahdelle. Eli oikeuslaadun säätystyminen hallitukselle ja tuomareiden ja syyttäjien yläpolkkojen erottaminen. Hän on onnistunut tosi vähän muuttamaan jotain, mutta tämä suuri suunnitelma ei ole toteutunut ikinä. Jelli itse, en tiedä halusiko aina ottaa tästä kunnia, kertoi, että Berlusconin poliittinen ohjelma oli suora kopio tästä Rinascita Democratican manifeston. Pitää todeta tietenkin, että ei ole todisteita, että Berlusconi olisi halunnut toteuttaa juuri sen, mutta tässä on niin paljon asioita. Mutta toisaalta hän on voinut halunnut päästä media-imperiuminkin rakentamaan oman puolueen. Se on hänen silleen. Tämä on se Maurizio Costanzo, todella tuttu ihminen kaikille, jotka katsovat Italian televisiota. Hän on ollut
juuri näiden talk showien isäntä pitkään, ja se tämä Chiquito, joka oli siellä Forza Italia -puolessa. Mitä sitten tapahtui kaksi järjestelmää? Eli vuonna 1981 Pekalin olemassaolon paljastamisen syntyneen koulun takia Italian hallitus kielsi kaikkien salaseurojen perustamisen. Kaikki. Eli vuonna 1982 Italian hallitus lakkautti vapaan radioosi Pekalisen. Tässä parlamentin selvityskomiteassa loppulausunnossaan totesi, että Pegaxi oli kumouksellinen järjestö, jonka yhtenä päämääränä oli kumota demokraattisen valtiojärjestelmän. Se oli parlamentin selvitystyrmän loppulauselma tästä. Niccio Gelli tietenkin pakeni tänne Sveitsiin ja Etelä-Amerikkaan, jossa hänellä oli pankkiiriystävät sieltä Sveitsissä ja Etelä-Amerikkaan ja diktatuurimaihin, ja siellä oli ystäviä ja Pegaxin jäseniä, jotta hän voisi välttää tästä vankeustuomiosta. Hänellä oli, niin kuin olemme puhuneet, myös sitä harautuksesta tuomio 10 vuotta vankeutta. Mutta sitten vuonna 1996 Rooman käräjäoikeus oli todella suuri kohu myös tästä yllättävällä päätöksellä. Rooman käräjäoikeus kumosi parlamentin selvitysryhmän loppulausunnon osa, jossa Pegaxi syytettiin kumouksellisesta toiminnasta. Eli on totta, että monet näitä eläittäneitä Pegaxin jäsenet ovat tehneet rikoksia, mutta eivät seuranneet mikä suunnitelma, se oli heidän tekemiä. Eli Gelli itse johtaja oli harauttanut näitä tutkintoja siellä Bornean rautatieaseman tapauksessa. Se oli oma päätös. Eli käräjäoikeus katsoi sitä Gellin oma päätöksensä. Pegaxi pysyi kuitenkin lakkautettuna, koska valtio oli pitänyt lossia rikollisena järjestävänä. Tietenkin tästä Berlusconi pystyi nyt sanoa, että tietenkään ei. Käräjäoikeus on sanonut, että minä olin vain jäsen. Ei tietenkään voi, hän tunsi noita ihmisiä ja otti sitä hyötyä, että hän tunsi näitä. Hän sai lehden sitten, että tavallaan on vaikea ainakin tämän P2 puolella sanoa, että hän olisi ollut mukana, koska ei ole mitään viittauksia siihen. Mutta se, että hän näiden tuttavuuksien kautta hän on pystynyt rakentamaan tätä oma imperium isommaksi, se on totta. Parlamentin selvitysryhmä kirjoitti myös lauselmassa, että on viitteitä siitä, että Pegaxi oli vain alempi taso pyramidimaisessa järjestelmässä. Niin kuin kaikki näitä vapaamuraalilooseissa on. Sitten on tämä kysymysmerkki, että onko olemassa sitten ylempi taso, eli P1. Mutta ei ole saanut mitään tietoa tästä valtion salaisuuksia. Ja sitten kun oli puhetta tästä Gladion johtajan lausunnosta, niin hän kertoi, että Gladio ei ole tehnyt mitään näistä iskusta. Gladio ei auttanut mitään, mutta on ollut olemassa toinen musta Gladio, jossa oli myös salaisten agentien ja
agentit ja armeijan upseereja, joka on auttanut fasisteja tässä. Eli kysymys on se, että onko Pekaksi sitten Musta Gladio vai toimiko Musta Gladio? Se, että monien näiden on ollut sekä Pekallissa että Gladiossa, että Mustassa Gladiossa mistä miettimään. Ja sitten myös se, että miten nyt kun on tämä asia nyt, kun on tämä uusi tieto Bolognan radioaseman, miten sitten suhtautunut P2-asian kokonaan, että pitääkö taas katsoa uudestaan tämä, että ei ollut mikään niin kumouksellinen. Jos Jedisa on vaikea tuomio tästä suunnitelmasta, on vaikea sanoa, että Munarilos ei osallistunut. Pitää katsoa, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Eli ennen tätä uusi juttua, että suurmestari Vicio Gelli sai yhteensä 22 vuoden vankeustuomion Bolognan aseman komiskutkintojen arvottamisesta ja Ambrosian pankin romahduksesta, eli 10+12. Hän ei istunut tietenkään noin 2 vuotta vain vankilassa, koska hän pakeni koko ajan. Ja sitten kun hän palasi takaisin Italian, hän oli vahna ja hänellä oli kaikki vahvuuden sairauksia. Eli huono terveydentila. Hän oli elokuun pari vuotta vankilassa ja kuoli Toskanan Arizzossa sijaitsevassa huvilassa joulussa 2015. Ja hän oli kuolin hetkellä 96-vuotias, eli aika pitkä vielä elämä. Toivotan, että vaikka nyt on tuo aikakausi, se aikakausi loppu, että jotain oikeutta saadaan koronuurien omaisille. Minä kiitän teitä tästä ja ensi viikolla muuten ei ole luento, koska on talviloma. Sitten tämän sarjan viimeinen luento on kahden viikon päästä ja puhutaan silloin. Kylmäsota on loppunut ja mafialla ei ole enää yhteyksiä, koska kristillisdemokraattinen puolue, jolla oli antanut jotain suoranaista tietää, osa sillä on antanut yhteyksiä mafialle, on romahtanut ja sitten mafia lähtee iskiä valtion sydämen terrori-iskuilla. Sitten, joo, hyvää talvihommaa myös teille ja nähdään käden vastaan. Kiitos.